No Juha tässä päiväkodilta, hei! Soittelen kuule semmoista asiaa, kun teidän Joel sanoi tänään aikaisemmin tuossa päivällä meidän hoitaja Marjatalle, että pojilla on pippeli. Niin. No, se, se, sehän on fake news. Niin. ei, eikä ole. Ei ole. En, ennen on pojilla ollut pippeli, mutta ei ole nykyisin enää. Niin. No, joskus se muuttu 2000, Kaksi vai kolme, kun se nyt muuttuu. En muista, jos haluat tämän tarkan päivämäärän, niin sitten pitää olla yhteydessä sukupuolen tutkimuksen laitokselle. Niin. Mutta nyt on semmoinen juttu, että nämä alkaa käydä Marjatan pää, väliin tosi pahasti nämä Joelin jutut. Marjatta on syntynyt 2000-luvulla, ei se kestä tämmöisiä puheita. Eilen piti lähteä kesken päivän kotiin näiden lempivärihommien takia, nyt taas. Eli teidän on pakko ottaa Joelin kanssa nämä puheeksi, täällä muuten kriisiytyy koko touhu. No niin. Hyvä, kiitos, hei.